FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä. Barcelona oli murhaavan tehokas ensimmäisellä puoliajalla Chelseaa vastaan. Tauolle mentiin Camp Noulla Barcelonan 2-0 johdossa, kun ensimmäinen osa päättyi Lontoossa 1-1, on Chelsealla melkoinen vuori kiivettävänä toisella puoliajalla. Barcelona oli todella tehokas, sillä se teki kahdella ensimmäisellä laukauksella 2 maalia. Lionel Messi vei jo 3. minuutilla Barcelonan johtoon, Chelsea puolusti tilanteessa hieman holtittomasti ja Messi käytti heti paikkansa, toisen osuman teki Ousmane Dembele, jolle osuma oli ensimmäinen Barcelonan paidassa. Nuori hyökkääjä siirtyi Barcelonaan viime kesänä Borussia Dortmundista. Messi teki upean esityön Dembelen maaliin, Chelsea tarvitsee 2 maalia toisella puoliajalla mieliäkseen mestarien liigan puolivälieriin, tällä hetkellä se näyttää todella haastavalta. Chelsealla oli kylläkin muutama hyvä tekopaikka, mutta viimeistely ontui. Parhaat Chelsean paikat sinantuivat Marcos Alonsolle sekä N'Golo Kantelle, kärkeen avauskokoonpanoon nostettu Olivier Giroud esiintyi pirteästi avausjaksolla, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.